Eli onks tää niinku Dark Soulsin, Cthulhun ja Falloutin yhdistelmä? Vähän sellainen, että se tuntuu. Vähän sellainen fiilis. Joo. Always thought the root would get me or I'd live forever like you, but we can't all be heroes. On ne rumia kyllä. Massive Tower. What's in the labyrinth? Tästä tulee niin Stephen Kingin mustatorni mieleen. Mitä hei te otitte äsken tosta? Jotain tonikkeja. Joo. Joo. Kärmeöljyä. Hetkinen, mitäs tää tekee? Increases earned experience. Last 2 hours. And will stay in effect after death. No eiks tossa jotain pointtia? Ah, tää kuulostaa ihan hyvältä. Second health per second. Maistuu kanalta. Stop bleeding. No niin, joo, okei. Okay. Joo, vois juoda kyllä. Otas ne. Root mother in the old church past the Sunday tunnels. Elikkä root mother jossain vanhassa kirkossa. Sinne pitäis mennä ennen. Mulla on hiilaava pyssy. Verkkaidan takana. Joo. Mikä tää on tää vihreä juttu? Mikä tää on? Tässä on jotain... Se hiilaa. Se on mulla on pistooli, joka hiilaa. Ah, okei. Okay. Se on kauempana tulee. Mä käyn itse asiassa täällä. Onks tuttu niitä täällä? Henksi menee jonnekin. Tässä on oloilema. Mä napsin täältä kauempaa näitä. Läti pääsen. Ei, oh. Ei vijaa. Eikö se liikki flippeni, joka lähti se oloilemaan? Niin se on tuolla alhaalla, okei. Okay, niin joo, tässä on kartti. Tää aika straightforwardilta näyttää, ettei varmaan kauhean semmonen... Joo. Ei varmaan kauhean open world. Täällä on luoteja, jos haluatte käsiaseeseen. Scrappia varmaan kannattaa sitten myös kerätä, niin... One trade point. Sama. Okei, okay, mä löysin jonkun trade point. Jutun. Nice. Eli nyt sen voi niinku voidaan, ilmeisesti tää tulee kaikille tää sama itemi. Jees. Siistii. Mikäs vuosi tässä oli? Kun tää sijoittui niinku ihan maapallolle. Joku 60-luku tai sillai. Okei. Okay. Joo, siinä mainittiin kai... Jossain kirjassa mainittiin jotain historiallisia tapahtumia. Mulla on täältä handgun ammo täällä, mitä ne saa lisää sitä niin. Mikäs tää keltainen? Iron. Eli nää loot ilmeisesti tulee kaikille. Ai loot tulee kaikille vai? Se on ihan reilu ainakin tietysti. Okay. Headshot on tuplasti toi tamankin. Joo, noihin kiväärillä on aika kiva napsia päähän. Niin jos tää on tosiaan siis Dark Souls-mainen peli, niin sit se varmaan tarkoittaa sitä, että bossit ja vihut saattaa vähän vaihella ja niihin tehoa eri asioita. En tosin tiedä. Miten pitkälle tää on sitten samankaltainen. Mutta ainakin vitun vaikea on. Kaikki mitä mä oon kuullut, ai sanatko vaikee, vai
Kyllä. Kai nyt puhuu jostain bossista tai sillain. Minä niin. Mä en tiedä mitä se tarkoittaa se vaikea. Mehän ollaan totuttu jo tuossa Half-Lifeissa hitutukseen, että... Joo, se oli niin. se synergyn muodi vähän ehkä vedetty tappiin se vaikeusaste. Se oli vielä normaalia kaikille. Niin. Uh-oh. Mikä tää tyyppi on? Se on joku kovempi tyyppi. Mini bossi. Okei, mulla menee healthia, sitten mä voidaan vertaa, eli käytäks mä Dragon Hatin vai? Sulla on varmaan... Eikö, mulla on pandake. Kokeile pandakin, se laittaa jonkun bleeding effectin sulla varmaan. Joo. Okei, pandake toimii. Sä huort. Kyläs vielä. Sage Stone, mikä vittu tää on? Onko se joku sormus? Totta kai tässä on taikasormuksia. Joo, se on sormus. Mä oon tämmönen psykopaatti, joka vaan menee lähietäisyydelle. Täällä on kettu tässä. Käs tää? Viemäri. Täältä varmaan tulee niitä turtlesia. Traveling. Viemäri. Jaha. Siellä on varmaan vähän vähemmän tilaa. Checkpoint. Niin tossa kun käy, niin saa sitä... Dragonheartit ainakin. Noni, leirinuotiolla kaikki. Ahaa. Resting and checkpoints. Replenishes ammo and dragon hearts at the cost of respawning all basic enemies in the world. Okei, okay, eli Dark Souls-meininki. Okay. Jos me mennään takaisin, joo, niin siellä on okei, tuolta tulee jotain. Tuolla on jotain omituisia palloja. Mitä vitu? Mikä se on se toi masi pallopää vai mikä? Monster Inkissä tuli vielä. Just joku sellainen. Saisi sitä ironia kun... Ui pörkkö! Näettäks te noin vihollisen niinku... Juu, nähdään seinällä. Noin ääripi, joo. se on se tosiaan se mun modi. Mä pystyn seinän läpi kattoo, joo. Nice. Ja mekin nähdään. Wall hacksit. Niin jos me ollaan tarpeeksi lähellä, niin... Sitten voidaan hyötyä sun kyvyistä. Joo, se kestää 30 sekkaa, joo. Se on. No! Tule vaan. Archeri. Väittäkää tota. Tai... Teleporttas mun vieren. Tuoli. Mä olen... Ottaa vähän peliääniä ja hiljemmalle. Infektoitunut. Mulla on joku root rot. Mulla on joku infektoitunut. Tai joku hetkinen. Se ei itseasiassa tee mulle. Rootrot, joo. Random fits. Vähän vaan yskityttää. Välillä keskellä mun toiminnan. Mulla on kans joo. Se kyllä vähenee niinku pikkuhiljaa. Tulkaas tähän hiilaa. Ai että tää on nais. Tää on kyllä nais. On noin ikäviä debuffeja antaa noin vastustajat. Okei. Okay. Haluaisin ampua, mutta jäänkin yskimään. Ai jaa. Tää rootrotti on just sellainen. Mikäs voisi olla mukavampaa. Toinen suoramus. Incoming damage. Was this enemy aggression towards the rear. Joo! Kattakaapas toi teidän tota... Toi sormus, mikä te just sai. Who's there? Ah!
Archeri tuli. Hyvä. Lumeniitti kristalli. Kattokaapa sit vaan minkä te saitte se sormus. Ihan okay. By the way. Increases enemy awareness range by 200%. Pitäisikö tää vaan heittää meneen? Tää on ihan ok. Niin mä mietin, että mä mietin, että siitä saa niinku omake syvää niinku resistanceja, mutta onko se sen arvosta, että ne niinku on aggressiivisia niin meitä kohtaan? No, porukan tankki vois olla. No mä voin olla se. Takaa tulee! Leiso. Mitä? Se hiipii. Se hiipii silleen niinku. Mä menen vähän kauemmas hiiloon. Joo! Hyvä pojat! Tosin näin, että yks mitä kannattaa... Tää on tämän handgun ammoista nyt. Yks mitä kannattaa tässä muistaa, niin että... antaa noitten tota... No tulee tommonen tyyppi, joka sun niin rahietee siitä. Niin, oottakaa, että se niin kun alkaa lyömään teitä. Sitten teette dodgen. Niin sitten se ei osu se tyyppi. Kai se jotenkin saa pois. Sulle ei oo sitä rottia ilmeisesti. Siis mulla on se rotti juuri. Root rot. Oikee pasko. Sikai rootrotin saa pois. Olisiko siihen joku potion semmoista... olemassa? Niin, mä just, että joku potion. Täällä muuten hei lisää paskaa tänne. Eiksi vaan menee. Vähän clearaan tätä. Ainoa räjähtääkin. Takaa tulee! Joo, näillä on joku... Mulla loppu nuori. Mä olin taitossa hyväksi. Mulla on jotain loppua, haluaisi sillä tullut. Okei, täällä on... Onko sillä lisää vai? Okei, mikä suojaa se ampumaan? Taisi olla friendly fire päällä, mä sain äsken vahinkoon. Flyppeni tänne. Okei, mä jo. Nice. Hyvää työtä. Niin sulla on se agro-sormus nyt päällä. Joo. Voidaan ottaa meidän swat-tekniikat käyttöön. Harmi, että se ei flashbang. En mä nyt sanois, kyllä tässä varmaan joku maaginen versio flashbangista on. Niin. Tuo toi yskinä meina. Joo, mä oon vähän... Testasin muuten Redior-nattia tossa eilen. Joo, sama. Se on kyllä no, ihan hyvä. On se siinä on ääninäyttely on ehkä vähän ehno, mutta... Kyllä se siis... Ja sehän on vielä Early Access-vaiheessa. Joo. Ja kaikkee vielä, mutta siis kyllä se hyvä on. Eikö siinä olisi kaikki samat jutut melkein kuin SWAT 4-osassa? Aika lailla joo. Tosin siinä on... Just lisänä sitten on vielä... Mellakkakilpi ja... Sit semmonen, siinä voi potkia ovia. Tai sitten murtaa semmosella isolla... lekalla sen ove. Go towards the light. No niin, kukas vetää nuotiolaulu? Meillä on metsässä nuotiopiiri. Mitä tuossa sanottiin tuossa infektoituneesta? Ootas. Paraneeks se? Joo, se taisi muuten parantua nuotiolla, se yskiminen. No niin. Okei, se on sama kuin Dark Soulsissa. Nuotio parantaa korona.
Se on. Nuotio. Naama vaan nuotio on, niin kaikki paranee. No niin, okei. Okay. Nyt aivan on tulistaa seinälle. Aha, okei. Okay. Siinä on sumu tota noin seinä. Nyt sitten. Nyt ensimmäinen bossi todennäköisesti edes. Okei. Okay. Katsotaan, millainen fight tää tulee sitten olemaan. Eli ikä... Joo. No. Ei muuta kuin sitten syteen tai someen. No, on se ruma. Okei, okay, mä oon sitten... Tää voi olla siinä lähellä. Sillä se on yksisarvinen. Sillä kasvaa otsasta tommonen... Okei, okay, se... Mulla on hiiri valmiina. Joo, sulla on sitten vähän reikkiä. Tulee mulla kohti. Kiitä. Mä oon down. Kill self. Tää vitun kaastajia. Pystykö joku herättämään mut? Ihan just. Mennään tuon hiilin tosta noin. Me vai sää, ota. Nyt ehti. Ah, se tulee just tähän. Niin. Saat sä sen houkuteltua johonkin kautta. Hyvä. Joo. Okei, mäkin ihan wounded. Joo. Kestää varmaan vitun kauan ne valmiin. Tää on vähän haastava. Gorefist. Ai se oli tossa. Mä en nähnyt missä se oli, niin... Ollaan taas alhaalla. Joo. Ja niin, nyt tuli ensimmäinen kokemus bossista. Nyt ehdit. Mä yskin vielä kaiken lisäksi. Ja mulla onkin nyt oikein bleeding ja varmaan... Jaha, no niin. Vittu nää on törkeitä täällä. You are dead. Ja Nietzscheltä vielä lainaus siihen. Okei, me respataan tässä näin. Okei. Okay. Muuten hei, tosiaan noin potionit sitten kuluu, ne ei niinku resetoi. Okei. Okay. Semmonen juttu, että siis jos mä pistän heti alkuun sen healing paikan. Okei. Okay. Joo. Kun mä nyt jäin odottelemaan. Ei ottaa spray point, kannattaa mitä laittaa, jos nyt on jotain. Ah, mitä? Trade pointit kannattaa laittaa, jos on nyt jotain kertymystä. Totta. Mä palataan kyllä healthiin ihan. Mä alan meinaa damagea. Joo. Joo, mutta toi meni muuten sillä hyvin. Ai no, sit mikä on vaikeeta on ne vitun ne räjähtävät paskat. Jos pääsette, jos ne... joku menee alas niin, ja pääsette heti sen luokse, niin joo. Mutta ei tätä näin, että jäädä latailemaan, koska sitten se tilaisuus menee revivata kaveri. Mites jos yksi meistä hoitas niitä muita kuin sitä päävastusta? Joo. Siis mä huomasin se, että kun niitä ei tarvitse ampua niitä räjähtäviä. Sä vaan meet, ne, annat niitä tulla sun lähelle ja sitten rollaat pois. Joo, tää on ihan... Niin. Mut niin koetaan vähän vältä niitä ja sit samalla... Mä ottakin sen bossin kiintussa kyllä koko ajan. Joo. Joo. Mikä sielläkin on? Tänne. Oho, tulee niin. Mä pistin hiilipisteen tänne. Ui, tori. Hyvä. Oho.
täälläkin. Ah, mä räjähdin. Jaa, mä vissiin. Eikö tässä on tuota vaikka sohva tai mitä toi? Hyvä, hyvä, koo. Oh, mä lakasin. Joo, se mä menin räjähdyksi. Sinne. Jostaa. Jees, pääsin takari. Mä menen revivaamaan. Okei, okay, mä näin. Pidä heti pysyä elossa. Joo. Ei se blokkasi yksin! Noin. Nice. No mitkä blokkas? Se on vittu kuulet menneet, kyllä me se voidaan poistaa. Se jatkaa mua. Jatkaa mua. Mulla onkin yhdistä. Saadaan tää kyllä. Okei, mä oon nopea. Rullasin siihen. Olen alhaalla. Pysy hengissä. Mutta ne vaan. Tulee. Väistä nyt. Takana. Väistä. Hiilaan. Vittu me tapetaan se, se on ihan kuollut, se on ihan kuollut. Se on ihan kuollut. Se on ihan kuollut. Se pitää revivata kivellä. Ah. Okay. Revive at stone. Mä oon ilmeisesti... Ei ku hetkinä. Kehorunko revive at stone. Niin sinäkin. Okei. Okay. Molemmat kuulee. Mä en näe niinku omaa. Joo. Omaa. Molemmat on. Sä muuten vuodat. Vissiin. Joo. Joo, te mulla täällä makaatte kuolleena. Joo. Joo. Joo, sä vuodat. Okei, okay, nyt mulla on se infektio. Ja sä vuodat. Joo, täällä on... Täällä on kyllä paska tota noin, niin taistelut täällä. Ai mä vuorankin. Joo. Nyt kannattaa pandakee. Ja mä luuttaan tätä kaiken, niin tota... Mitä vittu? Näetä sit niinku mun kuvaruudun nyt vai mitä joo, teet? Me nähdään tosiaan leivokalainen. Okei. Joo. Nyt on sillä bossilla itellä jotain. Vittu tää infektio on kyllä perseessä. Se oli todella syvältä. Just kyllä se tää on mulle ihan siis syvältä. Ei mitään tulkkua tässä. Niinpä. Ei mä tuu... Mä menen ne checkpointille tota no niin se vaan teet saman tien. No vittu! Se yskiminen nyt. Hei mä oon huomannut, että se onneksi rullaa yskimisestä huolimatta. Okei, okay, täytyy kokeilla. Joo. Se rollaa yskimisestä huolimatta, mikä pelasti mut pari kertaa tuossa,
kun mulla oli ongelmia siinä, siinä se, kun se jahtas mua, niin mä rupesin yskimään. Joo. Heti vaan rollaa, kun rupee yskimään. Joo. Hetkinen, jos mä nyt lepään tässä, niin... En mä usko, että ne respaa ne vitu pienet. En usko. Kokeillaan. Jee, yeah, elämme taas. Päästin takas. Upgrade your weapons and armor. Okei. Okay. Pystyykö tässä upgradeamaan? Pitää varmaan viedä sille äijälle siellä. Joo. Tota, oikeassa. Hyvä. Voisi käydä ehkä tukikohdassa tässä välissä. Joo, siltä saa sormuksen ja sanotaan, että damage received is increased by 300%. Full damage dealt is increased by 15%. Kuulostaa ihan hyvä. Tosi reilu. Teenpä hahmosta niin... lasikanuunan. Tietysti jotkut ihmiset varmasti tykkää tästäkin touhusta, että... Mm. Joo, onhan sitten Dark Soulsakin sitä. Joo, eletään vaarallisesti. Kai se, en mä tiedä, onko se sitten niinku parempia asema, tai niinku parempia upgrade-materiaaleja varmaan toi toi. Mä oon nyt käyttänyt tota rautaa, niin kuluko teiltäkin rautaa? Paljonko sulla on rautaa? 56/10, 56 siis. Mulla on... Ei, mulla on 88. Okei, okay, eli ne ei ole ei kulunut mulle yhteisiä. Okei. Okay. Ettei käy niin, että yksi ryhmästä kuluttaa koko porukan niinku... niin. Tosi reilua. Toi on ihan hyvä toi Mantle of Torrance. Yeah, good. Now go. Hotshotin sais 750 tuolta tältä naiselta, niin mikä muuttais niinku fire tuli ammuksiksi. Okei. Okay. Kattelin, että sulla on vähän ehkä mutatoitunut sun asees. Ai mulla vai? Joo, henkisille. Kololla. Mutatoitunut. Niin, no siinä on punaista ja... Missä scrappia tuli yhtäkkiä? Mä hajotin täällä laatikoita. Okei. Need any scrap? Ching, yhtäkkiä. Hetkinen. Joo, onhan se aika mutatoitunut. Joo, tähän näyttää vähän jotain laser-rifleitä. Joo. Let's see what I've got.